parasta tässä vaihdossa oli, että kielitaito kehittyi aika paljon, ystäviä löytyy ja tuli kyllä, että pakko päästä uudestaan reissuun. Minä olen Pasi ja opiskelen tieto- ja viestintätekniikkaa 4. vuotta. Kävin niin Yhdysvalloissa, Arkansasin osavaltiossa, UCA, niin yliopistolla. No, olin siellä noin 4 kuukautta tammikuusta toukokuun. Aika lailla kaikki oli vaan ohjelmointi, että muutama semmoinen vähän syventävää, mitä niin kuin täällä on käynyt. Käyttöjärjestelmiä kävimme läpi ja kuvan käsittelyä. Opettajat olivat tosi mukavia ja halusivat auttaa myös niin kuin tunnin ulkopuolellakin. Vähän ruoka oli erilaista. Niillä oli bataatteja eikä perunoita niin kuin täällä. Autolla mentiin joka paikkaan, mutta kyllä sillä hyvin tuli toimeen. Ottivat vakavasti opiskelun ja siellä kyllä näki, että kaikki opiskelee kunnolla, että ei niin kuin vetkailtu. Ystäviä kyllä löysin, että tosi paljon sekä vaihto-opiskelijoita että paikallisten joukosta. Siellä oli tosi monipuolisesti kyllä niin kuin ulkomaalaisia vaihto-opiskelijoita. Tuli niin kuin paljon oltua yhdessä ja tänäkin päivänä pidämme vielä jonkin verran yhteyksiä. Että kyllä minä suosittelisin, että se oli tosi hauskaa, tosi hyvä kokemus ja uusia ystävyyksiä ja kontakteja löytyi. Kyllä lähtisin kyllä mielelläni uudestaan.